ystävät, itsensä mittaajat ja biohakkerit, mitkä te optimaalista suorituskyvystä ja omien rajojen rikkomista kiinnostuneet ja toisaalta asiasta uteliaat. Tervetuloa Quantified Self ja Biohacking Finlandin toiseen tilaisuuteen. Se oli maaliskuussa, kun meillä oli ensimmäinen tilaisuus. Mulla oli sellainen oma henkilökohtainen tarina kerrottavana ja sen pohjalta sitten halusin järjestää jonkinlaisen tilaisuuden ja kutsua ihmisiä paikalle, mihin se kytkeytetään itsensä mittaaminen ja biohakkerointi. Ja sitten mä kerroin siitä erilaisille ihmisille ja muun muassa tapasin sitten Mikko Ikolan. Okei, toivottavasti mun ääni kantaa sinne ilman mikrofonia myös. Oikein lämpimät tervetulot myös minulta. Mahtava nähdä, että näin paljon löytyy itsensä mittaajia Suomesta, eikä tämä varmaan edes kaikkea vielä tavoittanut. Ehkä täydennyksenä tuohon Teemun alkupuheenvuoroon, että homma lähti käyntiin alun perin itse asiassa jo viime vuoden puolella. Kreditit siitä Jari Roglundille ja Tommi Oppaalle, jotka järjestivät Suomen ensimmäisen Quantified Self meetupin. Teemun kanssa myöhemmin innostuimme sitten alkuvuodesta ja polkaisimme omalla verkostollamme pienen meetupin kasaan 2-3 kuukautta sitten. Kerännymme noin 40 hengen voimin tuonne Kamppiin Dikolen toimistolle ja tunnelma oli maaginen. Ja siitä ei montaa ajatuspolkua eteenpäin tarvittu, kun päätimme, että kyllähän tästä nyt pitää järjestää tämmöinen vallankumouksellinen isompi tapahtuma. Ja tässä nyt olemme. Nämä sanat on viruksia ulkoavaruudesta, niin kuin William Burroughs tykkäsi sanoa. Quantified self, biohacking, todella vaikeita suomen kielen sanoja. Ja me ollaan oikeastaan niin kuin pohdittu sitä, että tässä jonkin aikaa tänään olisi hyvä käydä käsitekeskustelua. Tämä on todennäköisesti sitten viimeinen suomenkielinen Quantified self ja biohacking tilaisuus, niin todennäköisesti tulevaisuudessa laajennetaan sitä enemmän englanninkieliseen maailmaan johtuen siitä, että Quantified Self-liike on kansainvälinen liike, se on 33 maassa, siihen kuuluu 20 000 ihmistä, ja Kevin Kelly ja Gary Wolf sen alun perin 2007 ensimmäisen meetupin kutsuivat kokoon, kun huomasi, että ihmiset käytti tällaisia erilaisia teknologioita itsensä träkkäämiseen, lähtien tavallaan niin kuin iPhonein julkistamisesta ja erilaisista kuluttajille saatavilla olevista sensoreista. Kävimme noin 7 hengen voimin meetupissa, saimme idean Amsterdamin, Euroopan suurimmassa Quantified Self-konferenssissa. Luulimme, että meitä on monta suomalaista paikalla, 7, mutta huomasimme, että itse asiassa meitä oli 2 kertaa enemmän, 15 ihmistä paikalla, mikä oli ihan mukava saavutus sinänsä. Amsterdamista jäi paljon kerrottavaa. Muutamia semmoisia asioita, mitä ehkä Suomessa ei ole juuri puhuttu, on life logging ja muun muassa tämmöistä Quantified Self-journalia ollaan suunnittelemassa, että tutkimuspuolella saataisiin luotua enemmän uskottavuutta tämän homman ympärille. Siellä käytiin keskustelua Twitterissä hashtagillä Quantified Self ja ajattelimme, että myös tässä tilaisuudessa, että saamme tämän Suomen viestin maailmalle, niin ei keksitä omaa hashtagia, vaan käytetään sitä Quantified Self hashtagia, kun twiittailet täältä eteenpäin. Eli tuonne oikealla olevalle screenille välittyy kaikki viestit ja voi seurata sieltä. Joo. Se, mitä me nähdään tämä asia niin kansainvälisessä kentässä ja Suomessa, niin mä uskon itse, että tämä on mahdollisesti uusi teollisuuden ala. Samaan tapaan kuin ehkä peliteollisuus on kasvanut jonkinnäköiseksi teollisuuden alaksi Suomessa, jos te ajattelette pelillistämisen elementtejä, kytketään se vaikka kotimaiseen suomalaiseen muotoiluosaamiseen, teknologiaosaamiseen ja tavallaan tiettyyn tämmöiseen niin kuin insinöörimielen maisemaan, niin uskon, että sieltä tulee monenlaisia kiinnostavia startup-yrityksiä, monenlaisia kiinnostavia tuotteita ja palveluita kansainväliseen kenttään. Ja se oli kyllä itse asiassa aistittavissa, kun me oltiin siellä Amsterdamissa, että kellekään ei jäänyt epäselväksi, että suomalaiset on täällä ja suomalaiset on isosti. Ja itse asiassa tämä tapahtuma on jo isompi kuin monissa isoissa kaupungeissa esimerkiksi. Esimerkiksi Washingtonissa juttelin Washingtonin Quantified Self-founderin kanssa Amsterdamissa ja olivatko nyt saaneet 3 vuoden aikana joku 200 ihmistä kerättyä. Eli
jos katsoo ylipäätään niin kuin Suomen teollisuutta, niin meillä toimii todella paljon yrityksiä tällä hetkellä, jotka voidaan luokitella Quantified Selfiin. Ne ei välttämättä itsekään ole tietoisia siitä, että ne on tässä skenessä, mutta kuten Teemu sanoi, niin todennäköisesti ei mene montaa vuotta, kun tätä koko kenttää aletaan mieltämään teollisuudeksi. Ja kun miettii historiaa, miettii suomalaista kansakunnan tavallaan tämmöistä mielen rakennetta, niin olemmehan me erityisen insinöörivetoista kansaa ja mitenkä Nokiat rakennettiin ja muuta. Ja siitähän tässä Quantified Selfissä on myös kyse. Eli aina kun suomalaisille antaa käppyrän eteen ja vähän numeroita, niin ymmärtää paljon paremmin. Siinä vaiheessa vasta uskotaan näin monille tutuille, jotka on ollut skeptisiä meditaatiosta, niin kun näytin aivosähkökäyriä, niin sen suhteen, niin sitten alettiin pikkuhiljaa uskomaan, että sillä voisi olla jotain käytännön vaikutusta. No se, miksi me yhdistettiin biohacking tähän Quantified Self-maailmaan, oli toisaalta se, mihin näitä sensoreita käytetään tänä päivänä, on aika pitkälti, jos me katsotaan esimerkiksi tämänkin tapahtuman osallistujia, niin tässä on vähän mitä yleisö mittaa, eli me kysyttiin teiltä, kun ilmoittauduitte, niin uni, liikunta, paino, ruokavalio, syke on siellä korkealla tässä listassa. Ja tietysti mielessä se tulee sieltä terveyden liikunnan puolelta, monessa mielessä monilla askelmittareita tai sykemittareita ja näin poispäin. Ja nyt kun me kytketään se ikään kuin netin kautta big dataan ja sosiaalisen median kautta muihin ihmisiin, niin avautuu uudenlaisia ikkunoita. Ja mä uskon myös, että tämä tuo kiinnostavia ihmisiä tähän yhteisöön, mitä noissa kansainvälisissä Quantified Self-piireissä ei ole. Että niissä on aika paljon sellaisia nörttejä koodareita, jotka on kiinnostunut datasta. Niin nyt meillä on esimerkiksi täällä paikalla lääkäreitä, psykologeja ja näin poispäin. Mä uskon, että siitä vuorovaikutuksesta syntyy todella kiinnostavia uusia juttuja. Ja meillä on loistavat tapahtuman tukijat myös paikalla. Jari Sarasvuo ystävällisesti, kun me pohdittiin, että mistä me saataisiin isompi tila, kun hän kävi kylässä meillä, niin ilman muuta innostui, että mähän olen mitannut koko elämäni ja ollut kiinnostunut huippusuorituskyvystä ja että hän voi tarjoa tilat ja täällä me ollaan. Kiitos Jarille siitä. Meillä on tapahtumassa ystävällisesti monet yritykset tullut tänne paikalle tuomaan näytteille omia tuotteita ja palveluitaan ja tämä on myös mahdollisuus tutustua niihin. Meillä on tämän päivän ohjelmassa mahdollisuus sitten katsoa vähän tarkemmin, että mitä tuolta standeilta löytyy ja jututtaa niitä ihmisiä ja ties mitä niistäkin keskusteluista sitten lopulta tulee. Mutta kiitos kaikille tukijoille ja tämä on talkootyötä ja yhdessä tätä rakennetaan tästä eteenpäin. Meillä on täällä myös lisäksi Gadget Corner, että jos jollain on polttaa taskussa jonkinnäköinen sensori, joka tuolta pöydältä ei löydy, niin käykää tiputtamassa se sinne, niin muut voi nähdä, että mitä tavaraa sieltä galleriasta löytyy. Nyt se on aika voimakkaasti Teemun Gadget Corner, mutta toivottavasti siitä saadaan meidän yhteinen Gadget Corner tässä pikkuhiljaa sitten aikaiseksi. Tässä on tämän päivän ohjelmaa, mutta käytännössä ohjelma puhukoon puolestaan, te olette sen nähneet jo, ja mun puolesta voidaan tästä pikkuhiljaa siirtyä illan isännän puoleen. Tosiaan seuraavaksi vartin mittainen puheenvuoro illan isännältä. Meillä oli yllättävä kohtaaminen Jarin kanssa tuossa 2-3 kuukautta sitten erään tapahtuman päätteeksi. Kerroin hänelle, että arvelen, että hän saattaa olla kiinnostunut jotain, mistä minulla olisi kerrottavaa, ja ystävällisesti sitten tarjosi minulle automatkan seuraavaan paikkaan ja kuunteli sitten tarinoitani. Innostui niinkin paljon, että tapasimme sitten uudestaan lounaan merkeissä ja innostui niinkin paljon, että tarjosi nämä tilat ja vielä ruokatarjoulunkin tuossa väliajalla. Erityisen suuri kiitos tästä. Eli nälkäisenä ei tarvitse poistua paikalta. Arvo yleisö, seuraavaksi Jari Sarasvuo. Pakko kommentoida tätä ruokatarjoilua. Ilman tämmöistä epätervettä ylästatusta, niin mä uskallan tässä väittää, kaverit, että mä olen ollut enemmän tilaisuuksissa vetovastuussa kuin te yhteensä. Ja tällä en halua teitä lannistaa. Totean vaan, että mä oon semmoisen asian oppinut, että jos on iltatilaisuus ja ihmisten verensokeri alkaa laskea,
niin ihmisen kehossa on tämmöinen mekanismi, että me pystymme adrenaliinilla piiskaamaan. Siis kyllä vihalla saa sen verensokerin takaisin ylös. Paikalla on lääkäreitä, te tiedätte miten triglyceridimuodossa olevat rasvat voidaan, varsinkin jos on hyvä aerobinen kunto, eli on tarpeeksi aerobisia entsyymejä, ne voidaan vapauttaa ja niistä tulee tämmöisiä vapaampia rasvoja, jotka muutetaan sitten Krebsin syklissä uudestaan glukoosiksi, mutta siihen tarvitaan vitutusta. Ja se on huono tapa, myös kahvi on huono tapa piiskata itsensä keskittyneeseen työkykyiseen tilaan. Siis oli teillä rahaa siihen ruokaan, mutta te käytitte sen kaikki näihin laitteisiin ja tallenteisiin ja niin poispäin. Mä juttelin tänään Mikon kanssa. Mikko sanoi, että joo, meillä loppu rahat. Mä oon tehnyt semmoisen valinnan. Tämä on arvovalinta. Tämä ei ole siis Trainers Housen sponsoroima ruoka, mitä mä teille tänään syötän. Se on siis minun. Mä olen omasta lompakostani hankkinut teille semmoista paljon ruokaa. Mulle muuten lueteltiin aikamoiset litaniat siitä, mitä siinä ei saa olla. Tämä on maidoton ja gluteiniton ja tämä on luomua ja tässä on kaiken maailman orak-arvoja ja siis teihin on panostettu. Ja mä oon ihan helvetin vihainen, jos te ette syö. Koska siitä tulee lasku. Hei, lyhyesti, jotta tämä syntyisi konteksti, syntyisi kehys, mihin tämä liittyy. Minusta on ollut hieman hellyttävää, kun sä oot, Mikko, esitellyt tätä ajatusta tästä Quantified Selfistä, koska tämä on ollut mulle semmoinen hyvin erikoinen tutkimusmatka yli 25 vuoden ajan. Tämä halu ymmärtää itseä faktojen ja numeerisen palautteen kautta ja sitä kautta ohjata sitä elämää kohti omien arvojen toteutumista, se on ollut suuri juttu mun elämässä. Mä oon 48, mä kuulun siihen sukupolveen, joka innostui sieltä Kalifornianista, siitä hippitouhusta, mikä siellä lähti. Ja täytyy sanoa, että mä petyin siihen suuresti. Siis mä ymmärrän sen vaihtoehtoisuuden ja kaiken sen, mitä siellä oli, mutta kun siellä oli sitä taikauskoa ja hömppelipöysää ja näitä uskomusjärjestelmiä, se oli ihan niin kuin, se oli mulle kauhea kokemus, kun mä huomasin, että eihän tämä oikein, näähän ei ole vakavasti otettavia ihmisiä. Ja tajutessani, että tämä on niin kuin, eikö niin, en viitti mainita mitään uskonlahkoa, koska täällä on varmaan edustajia, mutta sehän oli siis uskontoa. Ja siihen liittyy hyvin paljon semmoisia ihmeväittämiä, mitkä siis liittyy usein ruoansulatukseen ja ihmisen ravitsemukseen ja fyysisen kunnon kehittymiseen ja erilaisia, siis tosi kummallisia juttuja. Mä hylkäsin sen maailman. Ja mä hylkäsin sen maailman sen takia, että se tieteellinen validaatio, nehän aina puhuu muuten, kun Amerikassa oltiin, niin kaikki oli aina science. Mutta kun tässä ei ole mikään osa science. Tämä ei ole science. Tämä on tämmöinen uskomusjärjestelmä, tämä on tämmöinen tutkimustraditio. Ja sitten se vähän niin kuin nolojuttu, se onneksi vaipui ja sitten se ihan vakavasti otettava tiede osoitti sen, miksi se kuului kadota. Se katosi. Ja nyt on tilalle noussut lyhyessä ajassa jotain, joka joiltakin osin muistuttaa kovasti tätä, minkä mä silloin hylkäsin, mutta se fundamentti on aivan eri. Katsokaa, kun uskonnon ja tieteen välinen ero on selitettävistä yhdellä yksinkertaisella suhteella. Uskonnon suhde todisteisiin on se, että uskonto etsii todisteita voidakseen vahvistaa oman totuutensa. Se on uskontoa. Siinä, missä tiede etsii todisteita voidakseen kumota oman totuutensa. Se on koko tieteellisen ajattelun perusta. Etsitään todisteita, jolla nykyinen teoria horjutetaan tai kaadetaan tai muokataan. Ja moni teistä, kun mä oon aika monen teistä kanssa jutellut, mä aina kysyn sitä validaatiota ja sitä, että mihin tämä perustuu. Me tehdään töitä lääkeyhtiöiden ja lukemattomien innovaatioyritysten kanssa. Ja tämä on aika tuttu maailma. Sitten mä mielessäni pelkään hirveästi, että rupeaa tulemaan sitä soopaa.
Tiedättekö te? Että tämmöinen kuivaverinäyte esimerkiksi ei vastaa tämmöistä ihan oikeaa laboratoriossa otettua paastoverinäytettä. Ne ei ole niin kuin sama asia. Mutta tässä on jotain muuta nyt käynnissä. Ja mä haluan lyhyesti kuvata sen, että mihin tämmöiseen niin kuin aatehistorialliseen jatkumoon tämä liittyy ja mikä tässä herättää niin paljon toivoa minussa. Se oli filosofi Schopenhauer, joka viisaasti sanoi, että ihmiskunta on ikuisesti tuomittu heilahtelemaan hallitsemattomasti kahden äärimmäisyyden välillä, kärsimyksen ja ikävystymisen. Siis meillä on tämmöinen lajiin liittyvä tauti. Enimmäkseen me ollaan tietenkin läpi historian kärsitty ihan hirveästi, ja yhäkin kärsitään, ja jatkossa taas kohta kärsitään, ja Euroopassa ja Etelä-Euroopassa kärsitään hirveästi. On sitä kärsimystä, mutta jos se kärsimys voitetaan, niin me heilahdetaan siihen toiseen äärimmäisyyteen, eli ikävyyteen. Mistä muun muassa, siis tehän mittailette itteenne, koska teillä on niin helvetin tylsää. Siis se on oikeasti ikävystymistä, jos aletaan ihan oikeasti miettiä, että mihin tämä liittyy. Tämä liittyy haluun jatkaa matkaa. Haluun päästä pois sieltä mukavuusalueelta. Haluun löytää uusia niin kuin alueita elämässään ja tutkia itseään ja maailmaa. Sieltä ikävystymisestä pääsee pois, kun tutustuu faktoihin, siis numeroihin. Siis alkaa uudestaan kerätä informaatiota siitä maailmasta, missä on. Muistakaa, että siis mukavuus, kaikenlainen mukavuus, ei ole elämää. Se on puutunut vieraantuneisuuden tila, mitä luova ihminen ei kestä kuin lyhyitä palautumiseen tarvittavia aikoja. Ja sen jälkeen haluaa taas maistaa, miltä maistuu oikea elämä, jota esiintyy lähinnä epämukavuusalueella. Tätä, että faktoilla saisi tutustua itseensä ja ympäristöönsä, niin tätä ei vakavasti otettavassa mielessä ole ollut ennen, varsinkaan jos ei ole kysymys lääkäreistä tai tutkijoista. Siis nyt me ollaan ensimmäistä kertaa sellaisessa tilanteessa, on syntynyt alusta sille, että ihan normaali, kiinnostunut, ehkä koulunsa käynyt, mutta kuitenkin semmoinen normaali, peruskunnianhimoinen, nälkäinen ihminen, se saa semmoista informaatiota kehostaan, jolla se pystyy ohjaamaan sitä omaa elämäänsä. Eikä ainoastaan kehostaa, vaan myös tästä transaktiivisesta mielestä, joka nykyisin kulkee nimellä Extended Mind. Tosi mielenkiintoinen. Tämä polku alettiin rakentaa, itse asiassa tämän polun aloitti humanistisen psykologian isä Abraham Maslow. Jos luette hänen legendaarisen esseensä Self-Actualizing Man, niin hän viitoitti sen polun, mitä nyt te raivaatte ja perustatte ja kuljette. Sitten jos te tutkitte tarkkaan sen Maslowin jälkeen Seligmania, Csikszentmihalya, Niemickiä, Ryania, Detchiä ja sitten heidän työtään popularisoinutta vaikka Pinkkiä, niin siellä on aina, ne sanat vaihtelee, mutta siellä on aina samasta tarinasta kysymys. Ihminen kaipaa elämäänsä itsenäisyyttä, vapautta, autonomiaa. Siis tunnetta siitä, että tämä on mun elämä ja mulla on kyky ohjata sitä. Se on tosi tärkeää meille. Se on koko motivaation ja tämmöisen niin kuin itsensä toteuttamisen, täyttymyksellisen kokemuksen lähtökohta. Se on se, mitä Daniel Pink kutsuu vapaudeksi, tai hän kutsuu autonomiaksi, ja se on se, mitä esimerkiksi nämä Detchi ja Ryan kutsuvat itsenäisyydeksi. Toinen, mitä ihminen kaipaa silloin, kun se on terve ja se on mahdollista, hän kaipaa mestaruutta, hän kaipaa pystyvyyttä, hän kaipaa kokemusta siitä, että hän pääsee eteenpäin ja onnistuu. Ja sen ytimessä on palaute, feedback. Karen Pryor todisti jo eläimillä, ensin eläimillä ja sitten ihmisillä. Jos ihmiselle löytyy mahdollisuus mitata itseään motivoituneesti niin, että sä haluat monitoroida itseäsi, niin sä motivoidut todella ikävien asioiden tekemiseen vain saadaksesi jatkaa mittaamista. Karen Pryor. Siis tämä selittää kaiken maailman, siis ultramaratonit sun muut. Et jos löytyy mahdollisuus järkevällä tavalla mitata itseäsi jossakin haastavassa asiassa, niin sä motivoidut äärettömän ikäviä asioita.
Täällä on paljon urheilijoita, te tiedätte täsmälleen, mistä mä puhun. Palaute. Ja kolmas on tämä kaikkein mielenkiintoisin näistä, on se, että täällä on joku merkitys tai mielekkyys tai tarkoitus. Tämä ei ole ainoastaan tämmöistä numeropornoa. Tämä ei ole ainoastaan sitä, että ollaan niin kuin itseisarvollisesti innostuttu mittaamisesta, koska tässä on kysymys jostain muustakin kuin mittaamisesta. Kuinka moni teistä on kuullut käsitteen transhumanismi? Okei, ne jotka ei ole kuullut, niin saat nyt osa sitä, kun sä oot kiinnostunut tämmöisestä quantified self. Tämä on transhumanistisen liikkeen yksi osa. Mä aloin nauraa ääneen, kun mulla oli tässä semmoinen ihan pienimuotoinen tarve älylliselle ja sielulliselle tämmöiselle off-seasonille, palautumisjaksolle. Kävin hakemassa kirjakaupasta Dan Brownin uusimman viihdekirjan Inferno. Kuinka moni on lukenut? Inferno. Tiedättekö semmoisen kuin Dan Brown? Oletko kuullut Da Vinci-koodi? Onko se tottu? Da Vinci-koodi, eikö niin? Niin kato, ystävä rakas, mä ymmärrän, että sä oot kovassa ylästatuksessa ja mä taas en, mutta sen takia mä sanoin, että mulla oli tää tarve palautumisjaksolle. Ja hän on viihdekirjailija. Eikä hän sun älykkyyttä oikeasti loukkaa, mutta onko sä lukenut sen? Joo, eli siis sä tuomitsit nyt jopa kirjaa, jota sä et ole lukenut. No, me palataan tähän nyt vaan tähän. Mitä mä koitan sanoa? Itse asiassa se ei ole lainkaan täyttä soopaa. Voidaan käydä kinkerit tuosta aiheesta. Mitä mä koitan sanoa, on se, että tästä tulee iso yhteiskuntia ravisuttava keskusteluaihe tästä transhumanismista. Tämä tulee kohtaamaan valtavaa vastustusta. Tämä vanha rakenne ei tule sietämään sitä ajatusta, että ihmiset mittaisivat omaa terveyttään ja olisivat vastuussa omista valinnoistaan. Viitatkaas tuonne aikainen kuluksi, että ihminen on vastuussa terveydestään. Niin kyllä sieltä se kaiku tulee. Ei kaikki tykkää sellaista ajatuksesta. Mutta meillä ei ole mitään vaihtoehtoa sillä. Jos mietitte rakenteiden, siis sekä palvelutuotannon kykyä että sen palvelutuotannon rahoitusta. Ei meillä ole sille vaihtoehtoa. Ja sitten kyllä ihmiskunnan ylivoimaisesti suurin ongelma on tietenkin väestönkasvu, joka draivaa ilmastonmuutosta. Se ei ole soopaa. Jos te tätä polkua jatkatte, te törmäätte kiihkeeseen ideologiseen keskusteluun, jossa on hyvin vaikea enää puhua ihmisten kanssa, kun ei edes tiedä, mistä me puhutaan. Me puhumme kukin eri asioista. Mä olen sitä mieltä, että jos faktat ei kiinnosta, niin ihminen on valinnut epärehellisyyden. Se on valinta. Mä olen sitä mieltä, että jos ei halua tehdä näkymättömästä näkyvää, niin ihminen on menettänyt kiinnostuksensa luovaan prosessiin. Yksi akka sai hepulin, kun mä kerroin lähteväni vaimoni Virpin kanssa hiihtoleirille, ja mulla oli ihan omat syyni siinä. Mä ilmoitin, kuinka monta kilokaloria mä epäilen, että palaa tässä 4 päivässä. Ja se sai raivokohtauksen. Hän ei tiedä mitään epäseksikkäämpää kuin painoaan tarkkaileva mies. No, siis se on hänen mielipiteensä, mutta se oli tärkeää hänelle, että hän saa kertoa sen kaikille. Minua nyt sattui kiinnostumaan, eikö niin? Mä oon huomannut, että jos mä teen yli 1000 kilokalorin harjoituksen, niin mun täytyy olla aika tarkkaa niin sen syömisen kanssa, että se 3. päivä ei mene ihan läskiksi. Mutta ei ihmisiä kiinnosta samat asiat. Tietenkään. Mutta tästä asiasta tulee semmoinen, että kun avaatte silmänne, aivonne ja sydämenne ja katsotte niitä ilmiöitä, jotka tuolla nyt jo on. Kaiser Permanente, oletteko kuullut semmoisesta? Kuka on kuullut Kaiser Permanentesta? Eikö niin? Niille äärettömien kustannuspaineiden alla, tämä rupeaa kiinnostaa tämä data, mikä tuolta tulee. Se muuttaa sitä yhteiskuntaa, missä me elämme, ja kauan sitä ennen etujoukko muuttaa omaa elämäänsä. Se ensimmäisen vaiheen
tämä transaktiivinen mieli ja tämä, mihin tämä kytkeytyy, niin se oli sen ajan alkemiaa. Alkemia oli taikauskoa, mutta ilman alkemiaa ei olisi tullut nykymuotoista kemiaa. Tarvittiin alkemia, jotta ne työvälineistöt ja erilaiset niin kuin disipliinit olisi saanut jonkun perustan. Ja nyt me ollaan siirrytty alkemiasta kemiaan. Ja se tekee tämän mielenkiintoiseksi. Toivotan kaikille hauskaa iltaa.